Tervetuloa Tubeconin musapaneeliin. Ensinnäkin pakko sanoa, että hienoa olla täällä. Tämä on historiallinen tapahtuma ja mä oon aika vakuuttunut jo nyt, että ensi vuonna tämä on, kun tämä on nyt aika iso, niin ensi vuonna tämä on vielä tosi paljon isompi. Mä oon Tomi Saarinen, edustan Yle X-radiokanavaa. Me tehdään aika paljon muutakin kuin radiota. Ja voidaan siihen mennä kohta, mutta jos ette nyt ole meihin tutustunut, niin meilläkin on piste täällä. Kannattaa käydä katsomassa ja me ollaan tehty tänään jo meet & greetejä ja vielä niitä jatketaan muun muassa ton Robinin kanssa ihan kohta tämän paneelin jälkeen. Eli tämä kestää tasan 25 yli asti ja sitten pääsette siitä jatkamaan. Paneelissa on muitakin ihmisiä, joilla alkaa puolelta seuraava ohjelma. Eli me ollaan tiiviitä, mutta me ollaan tosi informatiivisia ja mä uskon, että tästä tulee hyvä paneeli. Ja niin kuin tiedetään, niin kaikissa sosiaalisen median kanavissa musiikki on tosi iso juttu. Monissa sosiaalisen median kanavissa se on ehkä se kaikkein tärkein ja yksittäisistä elementeistä kaikkein isoin. Ja me puhutaan nyt musatubettamisesta. Ja paitsi tosiaan, että me Yle X:llä tehdään radiota ja tehdään juttuja nettiin, niin me ollaan myös muun muassa YouTubessa kyllä kunnostauduttu mun mielestä ihan miehekkäästi. Eli viime vuonna meidän kesäkummibiisin video oli Suomen YouTube kolmanneksi katsotuin video. Se oli Cheekin ja Jukkapoja Jossu-niminen kappale. Ja tänä kesänäkin näyttää mun mielestä aika hyvältä, kun tuon Robinin kanssa ollaan tehty yksi biisi. Ja näyttää siltä, että se on vähän yli parissa kuukaudessa kerännyt, mä uskon jo, että yli 3 miljoonaa viewsia ne kaikki videot. Sä saat, Robin, nyt aloittaa. Mennään tänne lyhyt esittelykierros. Niin kerro nyt, että sun näkökulmasta, kun sä oot niitä videoita aika paljon tehnyt, niin miten hyvin toi Kesärenkaat-niminen biisi on tänä kesänä sun mielestä lähtenyt? No mun mielestä se on ainakin silleen niin kuin lähtenyt tosi hyvin. Et jotenkin keikoilla sen on huomannut niin kuin kaikista parhaiten jotenkin, kun kaikki laulaa sitä keikoilla tosi kovaa. Ja itse asiassa yksi keikka, niin mulla tippui niin kuin korvanapit pois. Ja kun meillä on aika vähän, mulla itselleen tulee korviin niin kuin tota yleisömikki ääntä, niin sitten mä huomasin, että vitsi, ne laulaa sitä kovaa. Ja kaikki kyllä joraa siinä biisissä niin kuin tosi hyvin mukana justiin. Ja se voi olla, että se ehkä YouTubessa lähti sen takia niin kuin ihan suht hyvin liikenteeseen, koska se on niin kuin multa vähän semmoista uutta, että ei olisi ehkä ihan ollut ennalta arvattavissa, että Robin tekee vuoden 2014 niin kuin kesäkumibiisin. Että se voi olla yksi syy siihen, että minkä takia se lähti noin hyvin liikenteeseen. Me voidaan puhua siitä keisistä kohta lisää, mutta siirrytään eteenpäin esittelykierroksessa. Siinä sun vieressä tuommoisessa varmasti näkyvässä paidassa istuu mies, joka on myös tehnyt hitin tuonne tuubiin. Myös tehnyt kesäkumibiisin. Ootko tehnyt mukaan? Aikaisemmin joskus 2000 vuonna. Mikä biisi se mukaan oli? Marikan kanssa. Mikä se oli, Hannu? Joo. Ootko ollut siinä mukana? Kyllä. Näin katsot, nää ympyrä. Silloin oli YouTubea. Ympyrä sulkeutui. Himmeä YouTube-hitti. Ei ollutkaan. Se on muuten ihan totta, että siinä koko kampanjassa se, että on tullut nämä sosiaalisen median kanavat, niin se on tosi paljon. Sami, tervetuloa. Kiitos. Se on tosi paljon vaikuttanut siihen, että miten nopeasti ne on just lähteä. Niin kuin Robin kertoi, niin yhtäkkiä biisi on sellainen, että kaikki osaa olla sen mukana. Silloin maailma oli vähän erilainen, mutta sulla on sen jälkeenkin ollut hittejä. Tässä ihan hiljattain ja sun oma biisi, siitä tuli aika semmoinen tunnettu. Miten siinä niin kävi ja miten sä itse analysoisit, että miksi Lieminen tuli tunnetuksi YouTubessa? No siis sanotaan silleen, että koko itse asiassa mun progis lähti oikeastaan siitä, tai sai sen niin kuin, tavallaan sen itse lähtölaukauksen silleen, että me tehtiin video ja sitten laitettiin se YouTubeen. Et periaatteessa mä uskon, että mä olisin tässä, ellei niin kuin, me oltaisiin tehty sitä videoa. Ja tietenkin sitten YouTube oli se niin kuin luonnollisin vaihtojakelukanava sille. Ja mä oon tehnyt musaa siis bändeissä niin kuin parikymmentä vuotta, mutta nyt pari vuotta tehnyt niin kuin itsekseen biisejä himassa. Ja sitten viime vuonna tapasin Davo Eduks päivä ja sitten tehtiin biisejä. Tehtiin video ja vähän silleen niin kuin DIY itsekseen pienen budjetilla. Pisti video YouTubeen ja sitten yhtäkkiä Davo soittaa mulle silleen saman päivän. Et niin, että sitä on katsottu 20 000 kertaa. Sitten viikosta oli katsottu niin kuin 100 000 kertaa. Silleen tavallaan se oli, niin kuin, oli silleen, että mitä? Että tavallaan just aloittanut tyyli, että mä en edes laulanut ikinä. Niin sitten silleen vähän niin kuin hämmentävää, mutta siis positiivista. Täällä on Lieminen oli se biisin nimi. Siinä oli Davo ja Edu mukana. Ja nämä kaksi kaveria, jotka ehkä nuoremmille ei kerro mitään, mutta on tällaisia pitkälinjan suomalaisia räppäreitä, joilla on omissa videoissaan jo aikoja sitten ollut aika paljon tällaisia humoristisia elementtejä. Niin kuin siinä teidänkin videossa oli. Niin mitä luulet, että onko huumori sellainen juttu, että jos haluaa tehdä YouTube-hitin, niin sitä pitää olla mukana? No ei se kyllä välttämättä. Mä oon katsonut paljon viime aikoina
kaikki konemuusavideoita esimerkiksi, missä on niinku joku pieni niinku mulle tuntematon artisti saattaa, no on tehnyt niinku tiedätkö monella tuhannella eurolla videon, vaan niinku sille, että niinku että se näyttää visuaalisesti hienolta ja siinä ei välttämättä todellakaan huumoria, vaan se on tosi niinku sillain niinku räädikäs se video, et ei se huumori ole, mutta sanotaan, että itselle se ehkä olisi semmoinen niinku helppo niinku tapa tuoda oma musaa sillä, että siinä on vähän huumoria messissä. Se on niin tavallaan vakavaa. Siinä sun vieressä istuu kaveri, joka tuli tosiaan suoraan päälavalta, ja huumori on ollut kyllä messissä näissä hommissa alusta lähtien. Ja myös toi musa, että se on ollut sellainen niin kuin kahden ison ja tärkeän ja tota, mielenkiintoisen asian kombinaatio. Justimus Films, kavereiden kesken varmaan Justimus, niin Sami, kerro vähän, että tota, kuinka pitkä teidän ura on ja missä sun omasta mielestä te menette sillä uralla nyt? Onko se niin kuin ylä- vai alamäki? No siis jyrkkää alamäkeä mennään koko ajan, että kohta. Niin, mutta tota, missä me ollaan? Hetkinen, en mä tiedä. Kai meillä menee ihan normaalisti ja nyt ollaan Intissä oltu tää vuosi tota, poikien kanssa ja se tietysti hidasti paljon tekemistä. Ja ollaan tänä vuonna laitettu YouTubeen kuin pari videoita, jotka on ollut musavideoita. Et tota, sitten kun Intistä pääsee, niin aktivoidutaan taas hulluna ja se on sitten tyyliin joka viikkoista tekemistä ja sitten lähdetään siihen nousuun. Paljon on teidän videoilla yhteensä katsoja? Hetkinen, jotain 45 miljoonaa tai jotain vastaavaa, en mä muista. Ei niitä enää se, mä luulen, että sen 10 miljoonan jälkeen harva enää jaksaa kauheasti laskea. Vai vieläkö te katsotte, että kun te laitatte videon YouTubeen, että paljon sitä ihmiset jaksaa katella? Joo, totta kai, kyllä se on aina siistiä, että tulee katsojia ja tota, kyllä sitä seuraillaan paljon. Ehkä sitä niinku totaali klikkausten määrää harvemmin tsekkaa, mutta kyllä niinku tilaajat ja katsojaluvut per video aina kiinnostaa, tosi kiinnostava asia. Tässä keskellä istuu niin tämä kolmikko, joka edustaa tällaista selkeästi etaploitunutta ja sellaista jengiä, joka on niin kuin, jo hitin saanut aikaiseksi tai useammankin. Ja puhutaan niin kuin, mieluummin miljoonista kuin ainakaan kymmenistä tuhansista noissa viewseissa. Mutta sitten mukana on myös tyyppejä, jotka on ehkä vähän enemmän siellä alkutaipaleella siinä uralla. Siellä nauraskelee päädyssä kaksi kaveria Tampereelta. Niin kertokaa nyt vähän, että tota Manchester-tyypit MC Mane ja Inde, että miten tärkeä väline tai miten tärkeää, että tubettaminen teidän mielestä on niin kuin aloitteleville artisteille tai artisteille, jotka lähtee hakemaan sitä nousukiitoa, kuinka tärkeä asia, kuinka paljon te siihen panostatte? Kyllä mä uskon, että se on nykypäivänä tuo tube alkaa olla niin kuin se ykkösjuttu, mitä jengi seuraa törkeästi. Että itsehän aikoina niin joskus mikserin kulta-aikana nousin sieltä aluksi tietoisuuteen ja sen jälkeen nyt se on jäänyt vähän taakse, että nyt on tuo YouTube tullut siihen semmoittena tärkeänä elementtinä, että toi. Kyllä nyt noita, jos nyt noita, meillä ei ole ihan niin atmosfäärisissä luvuissa noin meidän katselukerrat kuin näillä muilla tähdillä täällä, mutta tota, on niin kuin mun monilla biiseillä on kanssa jotain miljoonia katseluita, ne ei ole vaan omalla kanavalla, ne on jotenkin muiden laittamina sitten siellä, että itsellä on joku 5 miljoonaa ja meille riittävä, mutta se, että kyllä toi YouTube on tosi semmoinen iso juttu, että kollegoita just esimerkiksi nostettiin ja Protroo, niin nehän, sieltähän nekin nousi saman tien pinnalle ja veti meidän ohitte. Ja hyvin hommat lähtenyt sen kautta rullaa. Niin ehkä tuossa tubessa on selkeästi huomattavissa just se tommoseen niin kuin vanhaan maailmaan verrattuna, että asiat tulee nopeasti. Ne myös saattaa olla, että ne hävii tosi nopeasti. Madcraft oli bändi, joka oli mukana muun muassa uuden musiikin kilpailussa. Ja tota, teillä on niin kuin sitä kautta ollut tunnettu tällaisissa vanhoissa medioissa, niin kuin televisio esimerkiksi. Mutta miten sitten toi tubettaminen Madcraftin osalta, miltä se Tom sun mielestä näyttää, kuinka tärkeää? Se on erittäin tärkeää, ja ennen kuin me oltiin UMK:ssa, niin me oltiin sitä tehty jo. Ja tota, meillä on niin kuin sillain, että vahva uskomus siihen, että se ei niin kuin, että niin kuin musiikki sillain pelkästään audioformaattina ei ole enää se juttu, vaan että siinä pitää olla video mukana. Et mä luulen, että täälläkin suurin osa jengistä niin kuin katsoo ja kuuntelee musaa YouTubesta. Ja silloin se on tärkeää, että joka biisillä on musavideo. Ja se on se niin kuin meidän filosofia tässä, että mieluummin ei se määrä, vaan se laatu, ja että pyritään aina niin kuin saada hyvää kamaa aikaiseksi. Ja sen lisäksi me tehdään myös niin kuin covereita ja kaikkea muuta, vlogaamista sun muuta. Pysytään niin kuin yhteydessä niihin ihmisiin, jotka meistä kiinnostuu. Ja se on semmoista, se ei niin kuin, meidän osalta se ei ollut semmoista niin kuin tähdenlentoa, vaan se on semmoista tasasta nousemista koko ajan. Että
että tota, ja se niin kuin jatkuu. Mutta sitä piikkiä odotellaan, eikö niitä? Toivotte, että jona aamuna sä heräät ja huomaat, että videolla on 5 miljoonaa katselua yhdessä yössä. Totta kai, mutta siis niin kuin sekin, että tavallaan että se piikki on vaan niin kuin bonus siinä vaiheessa, mutta kyllä meillä tulee niin kuin 300 tilaajaa meidän kanavalle, joka, mikä ei niin kuin ehkä näille kavereille paljon, mutta se on meille paljon, että jos meillä tulee yhtäkkiä 300 kaveria enemmän meidän keikalle, niin se niin kuin tuplaantuu se määrä siellä, että se on niin kuin siistiä. Ja tavallaan, että kun me laitetaan yksi video sinne, niin me ei tarvitse tavallaan niin kuin enää ajatella sitä sen jälkeen, mutta se vaan kerää niitä niin kuin tilaajia jatkuvasti koko aika, niin se on mun mielestä niin kuin siistiä. Siinä sun vieressä istuu Knock Knock-nimisestä yhtyeestä Juise. Kerro vähän, että miten sä koet, että miten teillä, tota, teillä tämä YouTube... Tubetushomma. Kuitenkin te edustatte vähän erilaista musaa. Te ette ole, jos, kun mä sitä olen kuunnellut, niin te ette tule sieltä niin kuin nuorisomusan parista, vaan se on ei, ehkä ei, vähän jo aikuisemmalle. Joo, mutta siis me tehdään popmusaa ihan tavallaan omilla bändimeiningillä ja rikkaillaan siitä. En mä oikeastaan tarkalleen tiedä, miksi mä oon täällä juuri paneelissa, mutta mä kuvittelisin, että se johtuu siitä, että tota, noi tubettajat rupes dikkaamaan yhdestä meidän biisistä ja käyttää sitä videoissa. Ja sitten pyysi meidät ensin esiintyä tuonne. Meidän piti olla jossain sivulavalla ja sitten yhtäkkiä me löydettiin itsemme tuosta päälavalta, mikä oli ihan siisti. Miksi ne alkoi tykkää yhtäkkiä teidän biisistä? Mitä siinä oli niin ihmeellistä? Se tavallaan lähti siitä, totta kai se siitä, että se on niin kuin piip. Täydellinen biisi tietenkin, joo, kun te sen tehnyt. That's the point. Mutta, mä olin vaan, frendi soitti, tuut sä johonkin tubettajan Amppurulaan videon. Mä en tiennyt, kuka on Amppurulaa. Sitten siellä meidän piti tehdä biisi 4 tunnissa. No me grillattiin ja tehtiin biisi 1/2 tunnissa. Sitten ne jotenkin dikkas siitä meiningistä ja tavallaan asiat johti toiseen. Ja no en mä tiedä, mut siis suhde tohon musavideoihin tubessa, niin kyllä mä oon huomannut, että kun tekee hyvän videon, niin se tekee suuren eron siitä, että siis se pelkkä hyvä biisi, jos sulla ei ole hirveätä taustavoimaa, niin se ei riitä, mutta sit sä isket siihen hyvän videon päälle, niin se on ihan eri juttu. Niin, hyvä kysymys varmaan on se, että mitä on musatubettaminen? Siis se ei ole pelkästään sitä välttämättä, että laittaa musavideo ja toivoo parasta, vaan että siellä voi tehdä monenlaisia muitakin asioita. Onko teistä joku, ajatteleeko teistä joku, että se riittää, vaan että laitetaan musa sinne, musavideo, se on siinä? Vai mitä muuta siellä pitää olla? No, tubettajana mä liputan sen suhteen, että tubettaja silloin sen oman kanavansa salasana ja hän sitä käyttää itse, että tietysti aina kommentteihin vastailu on plussaa ja sellainen niin kuin tubetusmeininki tänä päivänä, jos sä oot itse sen kanavan haltija ja se näkyy, niin se korostaa kiinnostusta siihen kanavaan mun mielestä. Eli itse pitää tehdä ja olla mukana kommentoimassa ja keskustelemassa? Kyllä, erittäin mieluusti. Joo, mä oon ehdottomasti samaa mieltä, että mä nostan teille hattua ja monelle muullekin suomalaisille tubeille, myös isoille ja pienille, mutta niin siinä vaiheessa, kun silloin niin itse ollaan kädet siellä sannassa ja tehdään itse sitä hommaa, ja jos joku tulee kommentoimaan, niin siellä oikeasti se videon tekijä käy itse vastaamassa siihen ja se näkee ne. Silloin se yhteys niihin ihmisiin, jotka katsoo, jotka fanittaa, niin se on mun mielestä se juttu, mikä puuttuu esimerkiksi just niin perinteisestä mediasta, se, että sä oot oikeasti kosketuksissa siihen yleisöön. Eli välikäsiä mahdollisimman vähän. Niin, nimenomaan. Ja se mahdollistaa sen. Silloin mun mielestä voi puhua niin kuin musatubettamisesta periaatteessa, kun on itse se haltija ja se näkyy. Ja sitten se on ehkä enemminkin vaan tietyllä mediapohjalla julkistamista, jossa on niin kuin, laitetaan vaan biisi ja se on siinä. Tämän tapahtuman yhteydessä on tuolla aikuisten medioissa, jota välttämättä kaikki ei seuraa, eikä se ole mikään synti enää tänä päivänä, niin siellä on käyty keskustelua siitä, että mikä esimerkiksi television rooli on, jos puhutaan siitä ryhmästä, siis teistä, jotka esimerkiksi tubettaa tai paljon seuraa tubettajia. Sano Robin ihan rehellisesti, kun sä edustat kuitenkin tässä paneelissakin vähän tämän nuorempaa päätä, sä täytät ihan just 16, niin joo. Milloin oot viimeksi avannut telkkari? Siitä on kyllä oikeasti aikaa. Kesällä jotenkin on tullut katsottua telkkari ihan hirveästi, siis joskus ehkä keikkamatkalla, mutta varmaan realistisesti sanoisin oikeasti varmaan 2 viikkoa. 2 viikon TV-paasto? ei ole vaan tullut katsottua ja jotenkin... Siis jotenkin menikö sinulle tuo naisten keihäsfinaali ohi? Joo, meni. Ei. Mikä thrilleri. Jotenkin... Mä voin sanoa, että mä en ole katsonut 8 vuoteen telkkariin. Onko näin? On. Herra YouTubea katsoin joka päivä. Mutta se on varmaan se telkkarirooli on jotenkin ainakin niinku nuorilla niinku silleen, et, tai siis ainakin itselleen on silleen, että jos niinku
on telkkarisys jossain aamu-tvstä jossain haastattelussa, niin niitä niinku telkkarijuttuja kattoo myös niinku eri ihmiset muuta kuin vaan ne omat fanit ja silleen, että mun mielestä kaikkiin telkkarijuttuihin on sinänsä hyvä mennä, että jos joku avaa telkkari, joku niinku vanhempikin ihminen ja jotain tällaista näin, niin sit kun sieltä aukee se, että on niinku vaikka oma haastattelu siellä ja niin sit se kiinnostuu ehkä siitä ja silleen kaikki sit lähtee rullaan eteenpäin. Niin, mä oon samaa mieltä, koska mä olin siis sattumalta viime syksyn Stig tuli kipeäksi tai jotain ja sitten pyysi niinku silleen parin tunnin vartossa mua johonkin Ylen johonkin tämmöseen talk show vieraan. Pitikö sun laittaa näytellä Stigia, laittaa lasit ja viikkoja? ei sentään, mut siis anyway, meni sen sillä aika niinku on demand ja sitten kuulee aika paljon semmoisilta niinku tyypeiltä, jotka ehkä sillä lailla välttämättä olisi mun Facebook-kavereita tai muut sillä lailla, että sä olit siellä. Mä edes niinku tajua, ehkä miksi sen katsoo edes Yle Ykköstä tai sillä lailla. Ja sitten niinku, siis se on muuten Suomen iso TV-kanava. Mä rakastan Yle Ykköstä. Se on ykkönen, eli ykönen. Mutta sitten toisaalta taas, niin sitten meni tunti sen ohjelman jälkeen, sit oli klipit niinku Arenas ja sitten se oli somessa sama ohjelma. Sitten sillä taas tavallaan niinku uusi tavallaan niin kuin, niin, näkyvyys ja kuuluvuus sillä lailla, että mun mielestä telkkari on kyllä silti vielä ihan niin kuin kehis. Niin se on hyvä kysymys siis tässä, kun tekee esimerkiksi musaa ja haluaa saada itsensä ihmisten tietoon, niin voiko ajatella niin, että just et ei tarvikaan kuin yhden kanavan, että nyt mä teen tätä tubettamista ja se on siinä vai onko niin, jos ajattelet vaikka Sami Justimuksen uraa, niin kuinka paljon sä näet, kun te olette niin selkeästi kuitenkin tullut sieltä YouTubesta, että mikä merkitys näillä muilla välineillä tai kanavilla on ollut siihen, että nyt esimerkiksi tästä jengistä suurin osa tietää, ketä te olette? Vai onko se puhtaasti vaan se YouTube? No mä luulen, että tästä jengistä aika iso osa on se YouTuben takia, mutta on televisiolla ja mulla radiolla ja tällaisella medialla vielä iso merkitys siinä, että se tulee koko Suomen tietoisuuteen. Siinä on vielä itse asiassa tosi iso ero, koska todella suuri osa Suomesta ei vielä ole siellä YouTube-vaiheessa, kattelee YouTubesta videoita ja tilaa kanavia ja näin. Et kyllä se niinku niin. Jos haluaa itsensä kaikkien tietoisuuteen, niin sitten sun biisi soi radiossa soittolistalla. Tällä hetkellä se menee ainakin vielä näin. Et niin. Suurimman osa Suomesta tietoisuuteen pääsee helpommin todellakin, jos on näissä isoissa medioissa vielä. Ehkä se on niin, että me eletään aika vahvasti tällaista sekä että maailmaa, että on hyvä olla niin kuin ne kaikki asiat hallussa. Ja tämä, mikä tässä tuli esiin, tämän, on se sitten YouTube tai Twitter tai Facebook tai mikä tahansa, niin niiden välineiden nimenomaan se hyvä pointti on se, että silloin artistikin pääsee aika lähelle sitä tekijää. Ja siis mä luulen, että 10 vuotta sitten vielä Lieminenkin on nähnyt sitä aikaa ja tietää, niin mä luulen, että aika moni artisti oli sitä mieltä, että missään tapauksessa mä en ikinä halua kommunikoida suoraan mun näiden tämän yleisön kanssa, enkä halua mennä ottaa joka paikassa selfieitä niiden kanssa ja muuta. Ja se asenne musta tuntuu, että se asennemuutos on ollut todella voimakas. Nyt artistien on niin kuin pakko olla iholla. Kyllä joo. Porrisa mun pointti, mutta jatko vaan. Se kysymys oli oikeastaan toi, että miten sä itse koet sen, jos katsot omia frendejä, jotka on tehnyt ehkä 10-15 vuotta musaa, niin onko käynyt niin, että ne, jotka ei suostunut muuttaa asennetta, niin niistä ei enää kukaan mitään tiedä, ja ne, jotka on lähtenyt uuteen maailmaan, niin ne on sitten staroja? No siis mun mielestä joo, että sanotaan se ehkä yleismaailmallisesti mun mielestä niin kuin Suomessa ja ehkä, no varsinkin Suomessa sillä lailla, että sanotaan, että täällä oikeastaan mun mielestä on hirveästi enää varaa olla sillä hirveän arroganttia, että esittää mitään, että pitää oikeasti olla tosi väkevä niin kuin joku juttu tai tyyppi, että voi olla silleen niin kuin sanoa vaan silleen, että niin kuin esittää iso, niin kuin oli se niin kuin biisi tai sitten livenä fanien keskuudesta ja muuta. Että kyllä mun mielestä se, niin kuin sen avoimuus ja se, että sä oot, niin kuin just oot lähellä ja kuuntelet faneja ja muuta, niin se on mun mielestä niin kuin kaiken silleen tavallaan tosi tärkeä asia silleen, ainakin mulle. Ja se on mun mielestä siistiä just niin kuin oikeastaan kaikessa somessa, että sä pystyt olemaan niin kuin tosi niin kuin nopeasti reagoida ja kuunnella jengiä. Että toi oli tosi huono juttu ja miksi olit noin ja tälleen. Eikö se ole ikävääkin, kun sieltä voi tulla tätä kovaa kriittistä ääntä? Jaksaako sitä sitten joka päivä katsella, kun jonkun mielestä sä oot aina vähän huono? Tekisit mitä vaan? Niin, se on ammatinvalinnan kysymys ehkä sitten. Mutta ehkä siinä on se, että et silloin kun sä tavallaan pusket someen, niin siellä ne seuraa, jotka diggaa.
Ja tavallaan, että sit jos sut laitetaan vaikka radioon, niin siellä voi tulla, niin kuin, sit voi tulla niin kuin negatiivista kommenttia, koska jengi kuulee sitä, vaikka ne ei haluaisi. Mut siinä vaiheessa, kun jengi seuraa sua Twitteristä tai Instagramista tai YouTubesta jossain, niin ne seuraa sua, että ne tykkää susta. Niin, totta. Ja tavallaan se on niin kuin pienempi se ihmisten määrä, jotka tulee sit niin kuin valittamaan. Ja taas sit se hekotuksen määrä on onneksi paljon isompi. Niin, tossa ehkä se, että esimerkiksi YouTubessa, niin siis se, että siellä ehkä jengi on helpompi heittää niin kuin jotain vaikka niin kuin negatiivista kommenttia, koska se on vähän sama kuin jossain niin kuin vaikka eat.fi, että on helppo antaa niinku huono arvio jollekin raflalle, kun sillä ei hyvä. Se on vaan niinku jotenkin, se on meidän geneissä, mä en tiedä mikä se on, mutta sillä lailla, että sitten taas niinku kaikissa muissa just niinku Instagramissa ja Twitterissä tälle, että joku seuraa sua, niin se lähtee niiden niinku omasta halusta, että ne on kiinnostunut siitä sen takia. Jos ne ei tykkää, niin aina voi sanoa, että älä seuraa. Se on niin helppoa. Niin, paina sitten yleensä kyllä varmaan itse on sillä unfollow. Tajua se sillä lailla. Nyt meillä on vähän aikaa vielä ennen kuin tästä Robin lähtee Meet&Greetiin ja sieltä lähtee Mansen miehet päälavalle. Siis teillä on, ajatelkaa, nämä miehet on päälavalla 8 minuutin päästä, kertoo tästä aikataulusta jotain. Mutta nyt teillä, jotka olette vähän niin kuin enemmän ehkä uran alkuvaiheessa kuin nämä keskellä istuvat kaverit, niin onko teillä jotain, mitä te haluaisitte kysyä täältä? Ainutlaatuinen tilaisuus. Minusta tämmöinen lyhyt pointti. Tämä ei ole itse asiassa kysymys, mutta... Pari päivää. Mä otan samalla selfien, älkää häirintykö. Se on pakollinen selfi. Niin pari päivää sitten yksi musatoimittaja otti yhteyttä silleen, että hei, sä oot tuossa Tube-jutussa jotenkin, että onko semmosia musatubettajia paljon, jotka siis... Niissä oli käsittänyt se, että musatubettaminen on sitä, että sä kirjoitat muista. Jotenkin nythän me puhutaan siitä, että musatubettaminen on sitä, että sä niinku tavallaan puffaat omaa matskua. Ja mun mielestä semmosia ei välttämättä kauhean paljon ookaan, jotka olisi tavallaan niin kuin musatoimittajia ja tekisi YouTubeen sitä juttua. Voisi veikata, että tämän tapahtuman jälkeen koko tubettaminen on sen verran paljon isompi ilmiö, että kaikkea uutta alkaa tulla. No toi on hyvä luonnehdinta. Mä oon ihan samaa mieltä. Mä uskon, että just noin käy, että mä luulen, että kun tämä jengi lähtee himaan ja levittää sanaa ja esimerkiksi meidän kautta Yle X tekee hirveän määrän sisältöä täällä ja se tavoittaa useita sellaisia ihmisiä, jotka ei vielä tiedä, mistä tässä on kysymys. Mä luulen, että tämä homma on ihan eri kantimissa 2 viikon päästä kuin missä se on nyt, koska mä luulen, että asiat tapahtuu nopeasti. Haluatko joku kysyä vielä? Haluatko Manchesterin jätkät kysyä jotain? Onko teillä kysymystä mielessä? Nyt on ainutlaatuinen tilaisuus, Lieminen siinä keskellä, Sami Justimuksesta ja Robin siinä vieressä. Onko jotain, mitä? Haluatko yleisö kysyä? Mitä te haluatte kysyä? Älkää kysykö, milloin saatte Robinin nimmarin, koska se alkaa 6 minuutin päästä tuolla luolassa. Voitte sitten mennä sinne. Mä voin kysyä, että voidaanko me ottaa Robinin kanssa selfie. Mä en ainakaan estä. Täällä oli kysymys. Mulla on Robin sulle oikeastaan 2 kysymystä. Okay. Jos sä tekis musiikkia, niin mitä sä tekisit niin kuin nyt? Ja missä sä näet itses musiikkiuralla ehkä jonkun 2 vuoden päästä? Se on jotenkin tosi vaikea kyllä niin kuin tietää se, että missä näkee 2 vuoden päästä. Että elää ehkä vaan silleen vähän niin kuin hetken kerrallaan ja katsoo, mitä tapahtuu. Ja jotenkin niin kuin, en mä osaa sanoa, en mä tiedä, ei mulla ole mitään, niin kuin, mitä muutakaan mä silleen tekisin. Et musa on se mun mielestä se juttu ja näin. Et jos nyt tuotan YouTubettamisen tähän näin, niin sekin, että tietysti kaikki niin kuin sosiaalinen media ja kaikki muuttuu vielä 2 vuoden aikana niin kuin varmasti ihan niin kuin tosi tosi paljon ja ei tiedä mihin suuntaan niin kuin se lähtee sitten, että nyt on tullut kaikki Instagramit ja Twitterit ja muut tällaiset, että ne on niin kuin avannut uusia teitä ja silleen, että kyllä ne varmaan kaikki tollaiset, kun tulee kaikki uusia sosiaalisia medioita, niin myös sitten avaa. Vastaa se ainoa oikein vastaus, sanoit, että jos musiikkiura loppuu, niin sit sä tulet Yle X:lle töihin. Vastaus. Se olisi ollut se oikea vastaus. Ei vaan. Kiitos paljon kaikille tästä. Lyhyt sessio, mä oon ihan vakuuttunut, että tästä aiheesta jatketaan vielä tulevaisuudessa tosi paljon. Kiitos kaikki panelistit. Me lopetetaan siksi nyt, että Robin lähtee tuonne Yle X-pisteelle luolaan. Meet&Greetiin, voitte mennä sinne ja Manchesterin jätkät lähtee päälavalle esiintymään. Heidän keikkansa alkaa 4,5 minuutin kuluttua. Annetaan aplodit heille, kiitos paljon.